Now, what is this debate about? Elikkä mikäs väittely tämä sitten on, keskustelu? From earliest times, men have ruled the world. Ihan aikojen alusta asti miehet ovat hallinneet maailmaa. There's a reason for this. Men are stronger than women. On syy tähän ja se on se, että miehet ovat vahvempia kuin naiset. And women have babies. Ja naiset sitten synnyttävät lapsia. Because men rule the world, they monopolized education. Ja koska miehet sitten hallitsevat maailmaa, niin he ovat sitten ottaneet haltuunsa tämän koulutuksen. Virtually everybody believed this is how God ordered the world. Ja hyvin pitkälle monet on uskonut näin, että näin Jumala sääti asiat maailmassa. And all the texts of the great religions have got statements that seem to subordinate women to men. Ja kaikilla maailman uskonnoilla on myöskin tällaisia lauselmia, mitkä tukee tätä ajatusta, että miehet hallitsee naisia. And then in 1960, one of the truly great revolutions in the world took place. 1960-luvulla erittäin suuri vallankumous maailmassa tapahtui. It had begun 100 years earlier. Se alkoi noin 100 vuotta aikaisemmin. You saw a glimpse of this in Finland. Tästä on nähty myöskin heijastuksia Suomessa. When 2 years after Australia, you gave women the vote. Eli 2 vuotta Australian jälkeen, niin täällä sitten naiset saivat äänioikeuden. But it was in 1960, and in that decade, 1960 ja sillä vuosikymmenellä, that a number of factors came together that changed the world forever. Tapahtui erilaisia asioita samaan aikaan, mitkä muutti maailman ihan pysyvästi. For the first time in human history, as many women were finishing high school and going to university as men. Ihan ensimmäisen kerran maailman historiassa niin yhtä paljon naisia sai valmiiksi opinnot yliopistossa kuin miehetkin. And this is accelerated. Now 60% of graduates and postgraduates are women. Ja tämä on vielä nyt niin kuin kasvanut tästä tämä määrä, eli tällä hetkellä noin 60% on naisia. And because more women are better educated than men, more women have good jobs. Eli nyt kun on enemmän koulutettuja naisia kuin miehiä, niin sitten naisilla on myöskin hyviä työpaikkoja. And then in 1960 the pill became available. Ja sitten 1960-luvulla tuli myöskin ehkäisypilleri. And for the first time in human history, women could control their own fertility. Ja ensimmäisen kerran ihmiskunnan historiassa niin naiset pystynyt sitten vaikuttamaan tähän syntyvyyteen. This meant women could enter the workforce and support themselves. Ja näin sitten naiset pystyi menemään työelämään ja myöskin tienaamaan elannon itselleen. Again, for the first time in human history, ensimmäisen kerran ihmiskunnan historiassa, a woman did not need a man to provide her food and home. Nainen ei tarvinnut miestä siihen, että hän saisi kodin ja pystyisi elättämään itsensä. This meant, for the first time in human history, women could often have a work life of 30 to 40 years. Ensimmäisen kerran historiassa naiset pystynyt olemaan työelämässä vaikka 30-40 vuotta. Now you would have thought Christians would be to the forefront of saying, isn't this wonderful? Ja näin niin kuin ajattelisi, että kristityt olisi ollut siellä ensimmäisenä, että aivan mahtavaa. The Bible says we're made in the image and likeness of God, both of us. Ja Raamattuhan sanoo, että meidät molemmat on tehty Jumalan kuvaksi ja kaltaiseksi, molemmat meistä. But the church led the opposition. Mutta seurakunta oli johtamassa vastustusta. Instead of getting better on the world scene, it has got worse as far as Christian attitudes to women are concerned. Eli sen sijaan, että nämä asenteet olisivat niin kuin mennyt paremmaksi, niin ne on vaan muuttunut huonompaan suuntaan ja tulee seurakuntaan. Us men don't want to give up power. Me miehet emme halua antaa valtaa pois. Human beings never give up power unless they're forced to give up power. Ihmiset eivät halua antaa pois sitä valtaa, ellei heidät pakotettu siihen. And at root, this is a struggle about power.
ihan juuri asti kun mennään, niin kysymys tässä on vallasta. Now, for hundreds and hundreds of years, all of Christian history, theologians have exactly reflected cultural norms. Vuosisatoja ihmiskunnan historiassa teologit ovat niin kuin heijastaneet näitä kulttuurin normeja, mikä on normaalia aina kulttuurissa. Giving funny interpretations to a few verses and other interpretations to other verses, they've sworn black and blue the Bible subordinates men to women. Women to men. Sorry, women to men. So people have claimed the Bible subordinates women to men. Joo, eli ihmiset on aina niin yrittänyt sanoa, että Raamattu tukee sitä, että naisten pitää olla alamaisia miehillä. You're doing pretty well. Now, in 1960 following, 1960-luvulla siitä eteenpäin, the people that were resisting the emancipation of women, ihmiset, jotka vastusti naisten vapauttamista, said we need to restate these objections from the Bible. Ihmiset sanoi, että meidän täytyy niinku uudelleen nyt nämä sanoittaa nämä Raamatun ajatukset tästä asiasta. So they took the old misogynist negative expressions of women's subordination. Eli he otti tällaiset vanhat naisvihaa täynnä olevat ajatukset ja laittoi ne uuteen muotoon. And they put them in smooth words. Ja kauniilla sanoilla sitten tuotiin uudelleen esille. Men don't rule over women. Eiväthän miehet hallitse naisia. They just have different roles. Heillähän on vain erilaiset roolit. And we're not talking about the hierarchical ordering of the sexes. Ja emmehän me nyt puhu mistään hierarkisesta järjestystä sukupuolten välillä. We're talking about the complementarity of the sexes. Mehän puhumme tässä sitä, miten sukupuolet täydentävät toisiaan. And you know those awful egalitarians, those feminists. Ja sitten nuo kauheat egalitariset, eli feministit. They deny male-female differences. He ihan kieltävät miesten ja naisten väliset erot. We stand for the differences between men and women as creation says he made us man and woman. Mehän seisomme nyt tässä juuri niiden erojen puolesta, mitä Raamattukin sanoo, että meidät on tehty miehiksi ja naisiksi. Now, that's the history of the issue. Now, what was the primary argument for the subordination of women? Eli tämä on nyt sitten historia tässä takana ja mikä sitten oli se niin kuin pääargumentti väite tälle naisten alistamiselle? You might think at first that it's just a battle of text. Voisi ajatella, että tässä on nyt vaan kysymys tästä tekstistä. Tekstiä taistelua. Niin, tekstit, Raamatun eri kohdat taistelee niin kuin keskenään. So egalitarians quote Galatians 3:28. Eli egalitaariset sitten lainaa tätä Galattalaiskirje 3:28. For there's neither male nor female. Kristuksessa ei ole miestä eikä naista. And we complementarians quote Ephesians 5:23. The man is the head of the wife. Ja me sitten komplementaaristit vaan lainataan tätä Efesolaiskirje 5:23, eli mies on vaimon pää. But the truth is there's a deep theology behind that kind of battle of the texts. Mutta siellä on syvä teologia näiden eri tekstikohtien taistelun välin alla niin kuin, että on syvempi kerros siis. The complementarian argument, the complementarian theology, eli komplementaristien väite, is based in creation. Perustuu luomiseen. They argue that before the fall, before sin entered the world. Eli he on sitä mieltä, että ennen syntiin lankemusta, ennen kuin synti tuli maailmaan. The man was set over the woman. Silloin Jumala asetti miehen naisen yläpuolelle. We will look at this argument in detail in a minute. Ihan hetken päästä katsotaan vähän tarkemmin tätä väitettä. So for them, the God-given ideal is that men are in charge. Eli heille tämä Jumalan antama ajatus on se, että miehet johtavat, hallitsevat. In their smooth language, heidän tällaisella kauniilla kielellä, man has been given the role of the head.
or the headship role. Miehelle on annettu tällainen päänä olevisen rooli. And that is wrong. In answer, egalitarian evangelicals have argued. Ja sitten vastauksena tähän taas egalitaariset evankeliset ovat vastanneet, väittäneet. The creation before the fall, että luomakunta ennen syntinlankeemusta, makes the equality of the sexes the ideal. Tekee taas sitten ihanteen siitä, että sukupuolet ovat tasa-arvoisia. So the debate is black and white. Some people say God is pleased when men lead in the home and the church, and although they don't like to mention it, in the world as well. Eli tämä on hyvin tällainen mustavalkoinen tämä väittely. Eli toiset sanoo, että Jumala on mielissään, kun miehet hallitsevat kotona ja yhteiskunnassa ja seurakunnassa. Because their theology is based in creation, it must mean the headship or leadership of men covers all creation. Koska tämä heidän ajatuksensa perustuu tähän luomisjärjestykseen, niin se täytyy olla sitten sen pohjalta niin, että tämä päänä oleminen liittyy ihan kaikkeen luomakuntaan. In their smooth talk, they try to avoid that very difficult fact. Ja heidän tässä kauniissa kielessä he yrittävät välttää tätä vaikeaa tosiasiaa. Now, in stark contrast, we evangelical egalitarians believe the God-given ideal is we treat each other as equals and give equality to opportunity to men and women. Ja me sitten taas niin kuin selkeänä vastavetona tähän ajattelemme näin, että Jumala on tehnyt todellakin miehet ja naiset tasa-arvoisiksi ja haluaa antaa kaikkien lahjoille mahdollisuuden niin kuin tulla esille. And we know in this fallen world this is not easy. Ja me tiedetään, että langenneessa maailmassa tämä ei ole helppoa. We men have more power still. Meillä miehillä on enemmän valtaa edelleen. And women still have babies. Ja edelleenkin naiset synnyttävät vauvoja. So we have to struggle all the time to put the ideal into practice. Joten meidän täytyy koko aika yrittää ja pyrkiä laittamaan tämä ideaali käytäntöön. Now it's very important also to realize this debate is not about the ordination of women. On tosi tärkeä myöskin huomata, että tässä ei ole niinku kysymys vaan nyt sitten naisten papiksi vihkimisestä. Probably about half of 1% of women want to be ordained. Ehkä puoli tai 1% naisista haluaa yleensäkin papiksi vihkimistä. This debate is about the subordination of women. Tässä koko väitteessä on siis kysymys naisten alistamisesta yleensäkin. This is a debate about the status of 50 or 51% of the world's population. Tässä kaikessa on kysymys noin 50 tai 51% koko maailman väkilukua. Now the subordination of women is not a secondary issue. Tämä naisten alistaminen ei ole mikään toissijainen kysymys. In Australia, one woman a week is killed by her husband because she won't do as she's told. Australiassa yksi nainen viikossa tulee tapetuksi aviomiehensä toimesta, koska ei toteuta miehen tahtoa. And I suspect it's much the same in Finland. Ja voisin kuvitella, että se on ehkä jotain samankaltaista Suomessa. And worse in Africa. And I'm just about to say that. And yesterday, Medan told us about the situation in Africa, and we've only been back from seeing these things. We've had a month in Africa ourselves. Eilen me kuultiin täällä Afrikasta tarkemmin, ja me ollaan itsekin oltu Afrikassa ihan lähiaikoina ja nähty tämä. And in Africa and parts of the Middle East, they have this patriarchal culture. Afrikassa ja sitten Lähi-idässä ja ohi siitä eteenpäin niin on tämä patriarkaalinen kulttuuri. And then we send missionaries who teach them that the Bible says the man should be at the head of the home. Ja sitten me vielä lähetetään sinne lähetyssaarnaajat, jotka sanoo, että miehen pitäisi olla perheen pää. So putting the truth that the Bible makes the ideal, the equality of the sexes, is one of the most important things Christians in the church can be doing.
Eli se, että me asetamme tämän asian kohdalle ja opetamme, että Raamattu todella opettaa, että miesten ja naisten tulee olla tasa-arvoisia. Tämä on meidän tärkein missiomme. Before I turn to Genesis, let me just say to you again, as women are becoming more liberated, more men are becoming more anxious about their status. Ei, ennen kuin vielä mennään tuonne ensimmäiseen Mooseksen kirjaan, niin haluan sanoa sen, että mitä enemmän naiset niin kun saa kokea sitä vapautta, niin sitä useammat miehet niin kun tulee huolestuneet tästä. Just imagine the power of this headship teaching. Ajatelkaa tämän pääopetuksen voimaa. To a young man whose sisters and all his girl companions are beating him at school. Ajatelkaa, mikä vaikutus tällä opetuksella on tällaiseen nuoreen mieheen, jonka hänen kaverit siellä koulussa, tytöt ympärillä siinä, niin on parempia kuin hän. And often these girls are full of confidence. Ja usein nämä tytöt on täynnä itseluottamusta. And they're struggling to find their identity. Ja hän sitten, joo, miehet sitten yrittävät taistella sen kanssa, että löytäisivät oman identiteettinsä. And someone comes along to them and says, where's a man? God wants you to be in charge. Ja sitten joku tulee heidän luokseen ja sanoo, että Jumala haluaa, että sinä johdat. And they say to themselves, now I know why Christianity is good news. Nyt minä tiedän, miksi kristinusko on hyviä uutisia. So this teaching locks into their feelings of inadequacies and struggling to cope in this equal world. Ja tämä opetus ottaa suoraan kiinni heidän siihen identiteetin heikkouteensa ja taisteluunsa. And all they need to do is be shown a couple of texts. Tarvitsee vaan näyttää niille pari kohtaa Raamatusta. And their thinking is controlled for the rest of the life, of the world, for the ja rest sitten of their life. Heidän ajatteluansa ohjaa tämä linja sitten loppuelämän. Okay, now in a minute I'm going to go to say something about Genesis. Is anyone sitting there just about bursting, wanting to say, but what about that? Ihan kohta sukelletaan sinne ensimmäisen Mooseksen kirjaan, mutta ihan tässä kohtaa haluaisin kysyä, että onko täällä joku, joka haluaisi ehdottomasti nyt sanoa tai kysyä jotakin tässä kohtaa? We're going to just now rather quickly. I've written my lecture up fully, and if you want a copy, you can have a copy. I'm just talking off the top of my head now, which is better communication. But mä oon kirjoittanut ihan kokonaan tämän mun opetukseni, että jos joku haluaa, niin voi saada sen. Mutta nyt mä puhun ihan tällain, mitä mieleen tulee. Jotenkin tuntuu, että se on vähän niin kuin luontevampaa. Now, complementarians and egalitarians and virtually all biblical scholars are agreed that Genesis chapters 1 to 3 are perhaps the most important chapters in the Bible. Sekä komplementaristit, egalitaariset että muutkin teologit yleensä on sitä mieltä, että nämä ensimmäisen Mooseksen kirjan ja ensimmäiset luvut on kaikista tärkeimpiä, mitä tulee nyt sitten tähän aiheeseen. They tell us that God created everything. Ne sanoo, että Jumala on luonut kaiken. Human beings are the apex of his creation. Ihmiset ovat hänen luomistyönsä huippu. Human beings have turned from God. Ihminen on kääntynyt pois Jumalan luota. There have been awful consequences because of their sin. Ja heidän synnistään on tullut hirvittäviä seurauksia. And they need a savior. Ja he tarvii nyt sitten pelastajan. Who we now know came in Jesus Christ. Ja niin kuin me tiedämme, niin Jeesus Kristushan tuli sitten. Now, in my notes I have some lovely quotes from various scholars saying how important Genesis 1 to 3 is. Mulla on täällä muistiinpanoista ihania lainauksia useilta oppineilta tästä asiasta, miten tärkeitä on nämä ensimmäisen Mooseksen kirjan ensimmäiset luvut. But as I've made plain, for complementarians, no chapters are more important than the Bible. Mutta ihan niin kuin olen sanonutkin, niin komplementaristeille mitkään muut luvut Raamatussa ei ole tätä tärkeimpiä. Their argument is, before sin entered the world, the man was put in charge of the woman. Eli heidän pääväitteensä on se, että ennen kuin synti tuli maailmaan, niin Jumala laittoi miehen hallitsemaan naista. If Genesis 1-3 does not teach this, jos oikeasti ensimmäinen Mooseksen kirja 1 ja 3 ei opeta tätä,
the foundation on which they build their whole case. Silloin se koko perusta, mihin he rakentavat tämän koko näkemyksensä, is damaged, on tuhoutunut, won't hold the weight put on it, eikä kestä sitä painoa, mikä siihen laitetaan, and the building is bound to collapse. Silloin se koko rakennus tulee hajoamaan. Now, what does Genesis 1-3 teach? Mitä sitten oikeasti 1 Mooses 1-3 opettaa? Virtually all scholars agree. Oikeasti lähes kaikki oppineet on siitä samaa mieltä. That we have two accounts of creation. Että on olemassa kaksi erilaista kertomusta luomisesta. The first account, ensimmäinen kertomus, is given in grand stylistic prose. Se on semmoista kaunista proosaa, tyyliä. Language. Kaunista kieltä, joo. So creation takes place in 6 days. Eli luominen tapahtuu 6 päivässä. God said, and so it happened. Jumala sanoi näin, ja sitten se tapahtui. And everything God made was good. Ja kaikki mitä Jumala teki oli hyvää. And the climax comes when he creates man and woman. Ja sitten se kaiken huippu tulee, kun hän luo sitten miehen ja naisen. And the second chapter is what's called a narrative, a story. Ja sitten se toinen kappale taas on tämmöinen kertomus, tarina. We're taken to a garden in the east. Elikkä siis luvussa 2 me mennään nyt sitten puutarhaan, mikä on idässä. It's full of symbolic details. Se on täynnä tämmöisiä symbolisia yksityiskohtia. A talking snake. Puhuva käärme. Woman taken from man's side. Nainen otettiin miehen sivusta, kylkiluusta. Man and woman walking in the garden and talking with God. Mies ja nainen kulkee siellä puutarhassa ja juttelee Jumalan kanssa. And then because of their sin put out of the garden. Ja sitten synnin tähden he joutuu pois sieltä puutarhasta. So we have two very different stories. Eli meillä on 2 hyvin erilaista kertomusta. We could argue that the first story speaks of the equality of the sexes, and the second story, as traditionally taught and complementarians teach, teaches the subordination of the women. Eli me voitaisiin väittää näin, että se 1 Mooses 1 luku opettaa tätä sukupuolten välistä tasa-arvoa, ja sitten taas se 2 opettaisi sitten tätä, näitä erilaisia rooleja, sitä komplementarismissa. But the majority of scholars today say there are 2 stories, but 1 story in the overall picture. Ja suurin osa sanoo, että oikeasti niin kuin 2 tarinaa, mutta oikeasti vaan niin kuin 1 linja, 1 tarina siinä, mikä vähän niin kuin jatkuu. Now let me just say a little bit more on that. Lisää tästä. So chapter 1 definitely speaks of the equality of the sexes. Eli aivan varmastikin se 1 Mooses 1, niin se puhuu sukupuolten välisestä tasa-arvosta. Because I'm talking freely, my notes up there and what's in my brain are not correlating. Ei aina mennä yksin nyt sitten noin muistiinpanoit ja mitä päästä tulee. So let me just say something about chapter 1. Eli sanotaan nyt jotain siitä luvusta 1. Man and woman, why did that not go? Here we are, we'll go here. So this grand statement of the climax of God's creation. Tämä iso väite, että Jumalan luomistyön huippu. We're told God created Adam, and it could be translated mankind or humanity. Eli Jumala loi Aadamin, joka voidaan kääntää joko ihmiskunnan tai miehen. In his image, and he created them male and female. So he created one species, them, male and female, in his image. Hän loi yhden lajin, sitten miehen ja naisen omaksi kuvakseen. So this one verse says a number of things. There's one species, man and woman are the one species. Elikkä mies ja nainen on yksi laji. He made 2 sexes. Hän teki 2 eri sukupuolta.
male and female. Miehen ja naisen. Every evangelical, I keep wanting to say Anglican, evangelical egalitarian. Jokainen evankelikaalinen egalitaristi. Affirms and stresses the differences of the sexes. Myöskin hyväksyy ja vahvistaa tänne, että molemmat sukupuolet on erilaisia. God made us men and women. Jumala on tehnyt meistä miehiä ja naisia. I discovered men and women were different when I was 3 in my bath with my sister. Mä huomasin, että miehet ja naiset on erilaisia silloin, kun mä olin 3-vuotias ja olin siskoni kanssa kylvyssä. When any complementarian tells you evangelical egalitarians deny male-female difference, ask them for one text by an egalitarian that says this. Eli nyt sitten kun komplementaristit väittää, että egalitaariset oikeasti kieltää näiden sukupuolten väliset erot, niin älkää uskoko sitä, vaan pyytäkää niiltä ainakin yksi teksti, missä se osoitetaan todeksi. I must put it blankly, it's a lie. Se on vale. All the major egalitarian books say God has made us male or female. Kaikki pääegalitaariset kirjat sanoo sen hyvin selkeästi, että Jumala on tehnyt meistä miehiä ja naisia. How dull it would be if we're all men or all women. Kuinka tylsää se olisi, jos kaikki olisi miehiä tai kaikki olisi naisia? It would take all the fun out of life. Kaikki hauskuus lähtisi tästä elämästä. And to man and woman with the same status made in the image of God, he gives rule over the whole world. Ja nyt sitten miehelle ja naiselle, joille molemmille on annettu sama asema Jumalan edessä, hän antaa heille yhdessä hallintavallan koko luomakunnan yli. In chapter 1, the man does not rule over the woman. Elikkä luvussa 1 mies ei hallitse naista. The man and the woman side by side rule over the world. Mies ja nainen rinta rinnan yhdessä hallitsevat koko maailmaa. And then to man and women, to them in the plural, as Midan mentioned yesterday. Ja sitten said, miehelle ja naiselle yhdessä, he muodossa, monikossa. He says, be fruitful and multiply. Heille yhdessä hän sanoo, olkaa hedelmälliset ja lisääntykää. There's no separation of so-called roles. Tässä ei ole mitään niinku roolieroa tässä kohtaa. I'm sure the writer knew men impregnate and women get pregnant, but it's not mentioned in sacred scripture. Eli varmastikin tämä kirjoittaja tiesi sen, että miehet tekee naisia raskaaksi ja naiset tulee raskaaksi, mutta siitä ei ole mitään niin kuin mainintaa täällä pyhissä kirjoituksissa. I think if you wanted to write a statement about the equality of the sexes, you could not do it better than Genesis 1:27-28. Eli jos sä haluaisit tehdä tällaisen vaikuttavan kirjoituksen väitteen tästä sukupuolten välisestä tasa-arvosta, niin parempaa tekstiä et kyllä siihen oikeastaan löydä kuin toi yksi Mooseksen kirja ja nämä jakeet tästä. Complementarians make some weak replies, but mainly they want to ignore chapter 1. Komplementaaristit sitten antaa jotakin heikkoja vastauksia, mutta he haluaa väistää ja jättää huomiota sen 1 Mooses 1 luvun. What they say is chapter 1 speaks of the spiritual equality of man and woman. Mitä he voivat sanoa, niin on se, että luku 1 puhuu sitten hengellisestä tasa-arvosta miehen ja naisen välillä. But what's really important is taught in chapter 2. Mutta se mikä on tosi tärkeää, niin se on sitten siellä luvussa 2. Where we're told the man rules over the woman. Missä sitten sanotaan, että mies hallitsee naista. In Christianity, you really can't make a division between the spiritual and the material. Eikä kristinuskossa oikeastaan voida tehdä tällaista selkeää jakoa niin kuin hengellisen ja materialistisen välille. If you're equal before God and equal in salvation, jos sä olet samanarvoinen Jumalan edessä ja pelastusasiassa, it must work itself out in the world. Sen täytyy näkyä niin kuin maailmassa. Now, for these hundreds of years when us men rule the world, nämä sadat vuodet, kun me miehet hallittiin maailmaa, and we had our patriarchal glasses on, ja meillä oli nämä patriarkaaliset silmälasit päässä, we looked at the text of Genesis chapter 2,
katsottiin sitä 1 Mooses 2 lukua. And we saw in these pages exactly what we believed. Ja näimme näillä sivuilla juuri sen, mitä uskoimme. There was no division between the interpretation of Genesis 2. Ei ollut mitään eroa niin kuin sen 1 Mooses 2 tulkinnassa. And what was assumed and what was practiced in culture. Ja se, mitä oikeasti oletettiin ja se, mitä kulttuurissa tehtiin ja elettiin. The best of theologians read into the text their cultural presuppositions. Eli parhaat teologit luki siihen tekstiin nämä kulttuuriset ennakko-odotukset. Now, they found many reasons why chapter 2 subordinated women. And they all seemed compelling. Ja he löysi paljon hyviä syitä, vakuuttavia tuntuisia syitä, miksi se luku 2 opetti naisen alistamista. I'm only going to mention 7 that complementarians today use. Mainitsen nyt vaan 7, mitä nämä komplementaristit tänä päivänä käyttävät. Again in smooth words. Jälleen kerran oikein kauniilla sanoilla. In past times, theologians regularly spoke of women as inferior. Elikkä ennen muinoin teologit ihan säännöllisesti puhu siitä, että naiset on niin kuin huonompia. And many other awful things. Alempia. Ja paljon on niitä kauheita asioita. Now, what were these arguments? Mitä nämä väitteet sitten oli? The first one was, man was created first. Ensimmäinen väite oli se, että mies on luotu ensin. That's obvious. If you're created first, you're first of importance. No, ilman muuta, jos olet luotu ensin, niin tietenkin se on tärkeämpi. How could you think otherwise? Miten sä voisit jotain muuta ajatella? And the Bible doesn't it say and woman was created as man's helper? Eikös nyt Raamattu sano senkin vielä, että nainen on luotu miehen avuksi? And it's obvious a helper is a subordinate helper, a servant. No, tämä on aivan ilmeistä, että apulainenhan on semmoinen alempiarvoinen apuri. Palvelija. No one before the 20th century ever questioned that. Eikä kukaan aikaisemmin niin kuin kyseenalaistanut sitä ennen 1900 lukua. And did not Paul say for man was made, for a woman was made for man and from man? Ja eikö nyt vielä Raamattu sano senkin, että nainenhan tehtiin miehestä ja miestä varten? And didn't God say to Adam, don't eat of the fruit? Adam was in charge of the garden. He never even spoke to the woman. Ja sitten vielä Jumala sanoi Aaramille, että äläpä syö tästä puusta, että Aaram oli siis johtoasemassa siellä paratiisissa. And Adam named the animals. Ja Adam sitten nimesi ne eläimetkin vielä. And we all know naming implies authority over. Ja tietenkin tällainen nimen antaminen, sehän tarkoittaa auktoriteettia. And it was Eve who was deceived by the devil. Ja sitten paholainen vielä sen Eevan kaiken lisäksi petti. The devil knew he'd have real problems if he went to a strong, decisive man. Paholainen tiesi, että hänellä olisi ollut tosi pahoja ongelmia, jos hän olisi mennyt niin kuin miehen, päättäväisen, vahvan miehen luokse. So he turned to the naive, weak woman who easily fell into sin. Ja niinpä hän sitten meni tällaisen yksinkertaisen, heikon naisen luokse, joka helposti lankee syntiin. And of course us men know that women are more prone to sin than we are. Ja tietenkin me miehet tiedetään, että naiset on paljon taipuvaisempia syntiin kuin me ollaan. And then after the fall, after they had sinned, ja sitten syntiinlankemuksen jälkeen, kun he oli tehnyt syntiä, God spoke to Adam first again. Ja jälleen kerran Jumala puhui ensin Aadamille. Obviously he thought Adam was in charge of the garden. No totta kai Jumala ajatteli sitten, että Aadam oli varmasti johtoasemassa siellä paratiisissa. Now these arguments seemed absolutely compelling to men with these patriarchal glasses on. Nämä argumentit näyttää aivan niin kuin pakottavan hyviltä kaikille niille miehille, joilla on nämä patriarkkaiset lasit päässä. Now these 7 arguments are found regularly in complementarian literature. Ja ihan säännöllisesti komplementaarisessa kirjallisuudessa on nämä 7 väitettä. I've just written in reply to one of the most recent books and all 7 arguments are used. Mä olen kirjoittanut vastauksen erääseen erittäin paljon käytettyyn kirjaan, ja kaikki nämä 7 väitettä on siinä now in the vastauksessa. Now in the post-60 periods,
scholarly evangelicals, in fact, all scholarly students of the Bible, 1960-luvun jälkeen Raamatun opiskelijat, slowly realized that all these arguments were absurd. Elikkä oppineet näissä asioissa niin vähitellen tulivat vakuuttuneeksi, että nämä on niin kuin jollakin tavalla absurd. Niin, absurdeja kaikki, joo, vähän niin kuin ei kestä. They were what you call inferences. Ne oli tämmöisiä niin kuin implications. Olettamuksia, mitä oli johdateltu sieltä. So woman was created second, but the inference is she's in second of importance. Ja se, että nainen luotiin toisena, niin siitä sitten johdettiin. Tällainen ajatushan onkin toinen niin kuin tärkeysjärjestyksessä. But there might be a more plausible inference or deduction. Mutta se voikin olla hyvin toisin. Voi. My notes are not helping you, are they? No. So there might be a better explanation of why man was created first. Saattaakin olla parempi selitys sille, miksi mies luotiin ensin. So created second doesn't mean not so good. Eli se, että joku on luotu toisena, ei tarkoita sitä, että se ei ole yhtä hyvä. Would you rather have a car made in 218 or one made in 212? Niin, haluaisitko sä mieluummin sellaisen auton, mikä on tehty pari vuosikymmentä aikaisemmin vai sitten tämä viimeinen malli? Often the later model is better than the earlier model. Usein se viimeinen malli on vähän parempi kuin se aikaisemmin valmistettu. And there's an old joke. On vanha vitsi. God created Adam. Jumala loi Adamin. And he took one look at him. Ja katsoi häntä kerran. And he said, I can do better than that. Ja sanoi, että kyllä mä pystyn vielä vähän parempaa. And he created woman. Ja loi naisen. Now, the reason why in this picturesque story man is created first. Syy, miksi tässä kuvainnollisessa tarinassa mies on luotu ensin. Who is to speak to men who think they're the most important thing in the world and they don't need anything. Mitä täällä nyt sitten yritettäisiin sanoa näille miehille, jotka jo ajattelevat, että he ovat maailmassa se kaikkein tärkein asia, mitä he vielä tarvitsisivat tästä sitten? God recognizes the man on his own is helpless, inadequate. Ja Jumala huomasi sen, että mies yksin ilman apua on avuton. This detail of first and second has nothing to do with the subordination of women, but everything about man needing a partner. Eli tässä väitteessä, että mies nyt sitten luotiin ensin, niin tässä ei opeteta mitään naisten alistamisesta, vaan päinvastoin tässä opetetaan se, että mies tarvitsee kumppanin. And then we have this comment that the woman was created as man's helper. Ja sitten meillä on tämä kommentti, että nainen luotiin miehen avuksi. Now that's a very poor translation of the Hebrew. Se on hyvin surkea käännös hebrean kielestä. But even if we stick with the English, vaikka nyt pysyttäisiin tässä englannin sanassa, apu. The truth is, a helper can be a superior, an equal, or an inferior. Apu voi olla joko parempi tai samanarvoinen tai huonompi arvoinen, alempiarvoinen. My grown-up children are always asking me for help. Minun aikuiset lapseni aina pyytää multa apua. And I'm supposed to be the dad. Ja mun pitäisi olla sitten isä. So we read into the text the idea that the helper is an inferior. Eli me luetaan siihen tekstiin sellainen ajatus, että apu on niin jotenkin alempiarvoinen. A servant. Palvelija. And we do this wrongly because this word for helper is used 21 times in the Bible. Mutta me teemme sen ihan väärin, koska 21 kertaa Raamatussa tämä sana apu. 15 times of God. 15 kertaa sitä on käytetty Jumalasta. And in every other instance it's used of a superior helping an inferior. Ja sitten joka toinen kerta siinä käytetään niin kuin sellaisessa tapauksessa, every other time you mean, every second time. Okei, eli joku niinku ylempi arvoinen tai parempi, pätevämpi siis auttaa sellaista, joka tarvii sitä apua. Niinku, apu tulee niinku.
ylhäältä. And furthermore, the Hebrew izagamigo speaks of a helper like oneself. Mutta paremmin sitten tämä heprean kielen sana kuvaa sitä, että tämä on niin kuin apu samankaltainen kuin hän itse. Samankaltainen apu, samanlainen apu. And it's best translated, man needs a partner. Ja parhaiten se käännetään niin, että mies tarvitsee kumppanin. The only reason it's not always translated partner. Ei aina sitä käännetä niin kuin kumppanina, partnerina. Because us men are very anxious that the right meaning of the Hebrew is in the text. Koska me ollaan... They like the word helper. Niin, me tykätään siitä sanasta apu. Ja pidetään siitä huolta, että se so, the point I'm making, it's best translated partner. Parhaiten se käännetään niin kuin kumppani. But it continues to be translated helper. Mutta aina vaan sitä niin kuin jatketaan kääntämällä se apu. Because a lot of the translators are conservative Americans. Koska hyvin monet kääntäjät on tällaisia konservatiivisia amerikkalaisia. And then we have man is made for woman and from woman. Now Paul mentions that in 1 Corinthians 11. Sitten meillä on tämä kolmas väite, eli nainen on tehty miestä varten ja miehestä, ja tämä on siellä, Paavali mainitsee sen siellä ensimmäinen korintolaiskirje, 11. That's a rabbinic argument. Ja se on rabbien väite, rabbinistinen väite. The Paul immediately corrects. Paavali sen heti itsekin välittömästi korjaa. And says, now man comes from woman. Ja sitten tasapainottaa sen sanomalla, että mutta nyt sitten mies tulee naisen kautta. And we're all dependent on one another. Ja me kaikki ollaan riippuvaisia toinen toisestamme. And when you read the text of Genesis, ja sitten kun luet tätä ensimmäisen Mooseksen kirjan tekstiä, the man is made, sorry, the woman is made for the man because the man is inadequate without the woman. Ja nainen on tehty miestä varten, koska mies on riittämätön ilman naista. And the woman is made from the man. Ja nainen taas on tehty miehestä. To make the point, she is made of the same stuff as the man. Jotta voidaan siitä sitten taas vetää se pointti, että hän on tehty ihan samasta tavarasta kuin se mieskin. She is bone of my bones and flesh of my flesh. Hän on liha minun lihastani ja luu minun luistani. She's just like me, but she's a woman. Ihan samanlainen kuin minä itsekin, mutta se on vaan nainen. We're then told it's obvious Adam was in charge of the garden because God said to Adam, "Don't eat of the tree." Ja ihan sitten selvää on se, että Aadam johti siellä paratiisissa. Hänelle oli annettu hallintavalta, kun kerran Jumala antoi hänelle nämä ohjeet, että ei saa syödä sieltä puusta. You know why he didn't speak to Eve? Tiedättekö, miksi hän ei puhunut Eevalle? Because in the story she's not there. Koska hän ei ollut vielä luotu, hän ei ollut siellä vielä. So it's reading into the story what you want to find. Eli se on just sitä, että luetaan sinne tarinaan just se, mitä halutaan sieltä löytää. And then we have the thing, it's obvious Adam was in charge of the garden because he named the animals. Ja sitten meillä on tämä väite, että Adam oli johtavassa asemassa siellä paratiisissa, koska hän nimesi ne eläimet. And we all know naming means authority over. Ja me kaikkihan tiedämme, että se, että joku nimeää jonkun, niin se tarkoittaa, että sillä on auktoriteetti sen yli. Does it? Onko näin? I'm Kevin and you are Mary. That differentiates us. Naming differentiates people. Eli minä olen Kevin ja tässä on sitten Mary ja tämä nimeäminen erottaa meidät toinen toisistamme. And when Adam said you're a giraffe, you're a lion and you're a kangaroo. Don't forget the kangaroo. Ja sitten kun Jumala nimesi eläimet, että sä oot hei leijona ja sä oot kenguru ja sä oot karhu. He was differentiating the animals. Hän erotti nämä eläimet toisistaan. And in Jewish society, including the Old Testament, in most cases the mother names the child. Ja sitten juutalaisessa traditiossa hyvin usein se oli äiti, joka nimesi nämä lapset. I could go on. The argument's not even worth discussing. Tässä voisi jatkaa, mutta kun ei tämä ole edes niin kuin keskusteluarvoinen tämä argumentti. And then Eve was deceived by the devil. It's obviously women are weaker. Eli nyt sitten tämä kohta 6, eli paholainen petti Eevan, eli ihan selkeästikin niin kuin naiset on heikompia.
We men know women are more prone to sin and deception. Me miehet kyllä tiedämme, että naiset on taipuvaisempia syntiin ja petokseen. We men are so much stronger. Me miehet ollaan niin paljon vahvempia. We're never tempted. Meitä ei koskaan kiusaus vaivaa. Now this is just a silly argument again. Tämä on taas ihan tyhmä väite. Another inference, another implication. Sitten toinen olettamus tässä. The devil said, if I can tempt the woman to sin, on se, että paholainen ajattelee, että jos saan tuon naisen lankeamaan syntiin, she's obviously the strong one. Hän on selkeästikin se vahva. The man will be a pushover. Sitten mies menee ihan siinä kaupan päälle. And this is exactly what happened. Ja näinhän siinä kyllä tapahtui. It took the devil, a supernatural being, to lead the woman into sin. Se silloin tarvittiin viholliselta paljon. Took a supernatural being to lead the woman. Niin tarvittiin yliluonnollinen olento johtamaan nainen syntiin. Another human being only had to say to the men, "How about eating this apple?" Ja miehelle ei tarvinnut mitään muuta kuin toinen luotu vaan niin kuin käski syödä sitä omenaa. I can tell you many other reasons why it's a silly argument, but that's enough. Voisin jatkaa tästä ja kertoa monta syytä, miksi se on tyhmä väite. Now, after the fall, God spoke to Adam first. Ja sitten taas syntinlankemuksen jälkeen Jumala puhui ensin Aadamille. Obviously Adam was in charge of the garden. Selkeästi Adam oli johtavassa asemassa siellä puutarhassa. So in Genesis chapter 2 there's 7 scenes. Elikkä 1 Mooses 2 siellä on niinku 7 tällaista näytöstä. Man made from the earth. Mies on tehty maasta. Man alone. Mies on yksin. Man naming the animals. Mies nimeää eläimet. The man and woman falling into sin. Mies ja nainen sit molemmat lankee syntiin. 7 scenes, that's 5. And in each one. Tässä oli nyt vasta 5, mutta niitä on 7 tällaista näytöstä siellä. The people involved are mentioned in different order. Ja sitten ihmiset, jotka on mukana näissä, niin on mainittu vähän niin kuin eri järjestyksessä. Sometimes the man is first. Joskus mies on ekana. Sometimes the woman is first. Välillä nainen on ensin. Sometimes God is first. Joskus Jumala on ensin. And once the snake is first. Ja sitten välillä käärmekin on ensimmäinen. So if the fact that God spoke to Adam first had huge significance, in every of those 7 scenes, whoever's first would have to have some significance. Elikkä jos nyt sitten tästä vedetään se johtopäätös, että Aadam oli niin kuin ensimmäinen, koska hän oli tärkein, niin sitten kaikissa näissä 7 näytöksessä se, kuka siellä nyt sitten sattuu olla ensimmäinen, niin se on sitten se tärkein. And what does this scene tell us? Elikkä mitä tämä sitten kertoo meille? When God accused Adam of falling into sin, kun Jumala nyt sitten syyttää Aadamia siitä, että hän lankee syntiin. He said, it was Eve who ate of the tree. Niin Aadam sanoi, ei, kun se oli toi Eeva, joka laittoi mut syömään tuosta puusta. So he's depicted as weak. He won't take responsibility. He blames his wife. Elikkä hän kyllä nyt tulee tässä aika heikosti kuvattuna. Elikkä hän ei ota vastuuta omista teoistaan, vaan syyttää sitä vaimoa. Rather this final scene depicting man as in charge of the garden. Sen sijaan, että nyt tässä sitten tämä lopputulos olisi ollut se, että mies kuvataan sitten olemaan johtoasemassa siellä puutarhassa. It depicts him as a weak man who wants to put all responsibility in his wife when it suits him. Ja sitten tässä kuitenkin nyt esiintyy tällainen heikko mies, joka laittaa kaiken niin kuin syytöksen sen vaimon päälle. So all these arguments are inferences based on an androcentric, a man-centered, patriarchal perspective. You put your glasses on and you see that in the text what you want. Eli nämä on kaikki tämmöisiä olettamuksia, eli laitetaan ne patriarkaaliset lasit päähän ja sitten luetaan sinne tekstiin, mitä halutaan. None can stand critical scrutiny. Mikään näistä ei voi todella kestää kriittisen arvioinnin edessä. This is not just an evangelical egalitarian interpretation of Genesis 1-3. Tämä ei ole vain mikään egalitaaristen evankelisten Raamatun tulkinta juttu. Virtually all modern commentaries follow basically what I've said. Vaan periaatteessa kaikki modernit nykyaikaiset kommentaarit on enemmän ja vähemmän tällä linjalla.
And most surprisingly, ja kaikkein hämmästyttävintä, Pope John Paul II, että paavi Johannes Paavali II, produced a study on women, on the dignity of women. Hän on teettänyt tällaisen tutkimuksen naisten arvosta. And he says traditional interpretations of Genesis chapter 2. Ja hän sanoo näin, että nämä perinteiset tulkinnat tälle 1 Mooses 2 luvulle. Genesis chapter 2 like Genesis chapter 1. Ihan niin kuin 1 Mooses 2 niin kuin 1 Mooses 1kin. Speaks of the essential equality of man and woman. Molemmat näistä puhuu siitä oleellisesta tasa-arvoisuudesta miehen ja naisen välillä. And he says all Christians should oppose any teaching that suggests women are subordinated in creation. Ja hän sanoi, että kaikkien kristittyjen tulisi vastustaa sellaista väärää opetusta, että niin kuin luomisessa nainen on asetettu alempaan asemaan. Now there are over a billion Roman Catholics. Näitä on yli biljoona roomalaiskatolista. And all Roman Catholics are bound to believe that in creation God made us essential equals man and woman. Ja nyt sitten periaatteessa kaikki nämä biljoona katolilaista on velvoitettu ajattelemaan näin, että Jumala teki luomisesta miehen ja naisen tasa-arvoiseksi. Genesis in fact makes the subordination of women entirely a consequence of the fall. Ja 1 Mooses selkeästi osoittaa, että tämä naisten alistaminen on syntiin lankeemuksen seuraus. In direct contradiction to what complementarians tell us. Ihan täytenä niin kuin vastaheittona sille, mitä komplementaristit kertoo. The subordination of women is not the ideal. Elikkä se naisten alistaminen ei olekaan se ihanne. The rule of the man over the woman is an expression of sin. Vaan se, että mies hallitsee naista, on osoitus synnistä. To the woman, God said, I will make your pains in childbearing very severe. Joo, eli Jumala sanoo naiselle, että minä teen sinun kipusi, kivulla sinun pitää synnyttämän. With pain you will give birth to children. Eli teen kovaksi ne kivut siinä synnytyksessä. Your desire will be for your husband. Sinulla on halu aviomieheesi. And he will rule over you. Ja hän pitää sinua hallussa. So the three or four texts in the New Testament which seem to speak of women obeying their husbands or being subordinate to their husbands. Eli nämä 3 tai 4 tekstiä siellä Raamatussa, mitkä niinku näyttäisi vähän sellaiselta, että naisen pitää olla niinku alamainen miehelle. Reflect the fall. Ne heijastavat syntiinlankeemusta. They speak of the reality Paul knew. Ne puhuu siitä todellisuudesta, minkä Paavali tiesi. Paul does not make the subordination of women the ideal. Paavali ei tee naisten alistamista niinku ideaaliksi. Salvation and the gift of the Spirit, as far as Paul is concerned. Vaan pelastus ja hengen lahjat, niinku mitä Paavalin tulee. Makes men and women of equal value to God and having the same ministry. Tämä siis pelastus ja hengen lahjat tekee miehen ja naisen samanarvoiseksi Jumalan edessä ja yhtä kykeneviksi palvelemaan siinä hengellisessä työssä. It's exactly 11 o'clock. I just have 1 minute. One of the complementarian bit of special pleading. Eli sitten komplementaristeilla on tämmöinen erityinen. When the Bible says the woman will desire her husband and he will rule over her. Kun siellä Raamatussa sanotaan, että mies tulee hallitsemaan naista ja naisella on halu siihen mieheen. For 2000 years theologians have taken this to mean. 2000 vuotta teologit ovat sanoneet. She will desire intimacy with her husband. Että tämä tarkoittaa sitä, että nainen haluaa sitä läheisyyttä sen miehen kanssa. And sadly he will rule over her. Mutta valitettavasti hän hallitsee sitten hänen yli. A complementarian about 20 years ago. Komplementaristit noin 20 vuotta sitten. Claim that this desire means the woman desires to rule over a husband. Keksi tällaisen väitteen, että tämä halu tässä kohtaa, niin se tarkoittaa sitä, että vaimo haluaa hallita sitä miestä. But she'll have to accept his rule.
mutta sitten hän joutuu kuitenkin niin kuin hyväksymään sen miehen hallinnan. So all unhappiness in marriage is caused by women. Eli kaikki tämä niin kuin, ei tämä onnettomuus, surkeat avioliitot on naisen syytä. They desire to run the show. He haluaa yrittää nyt sitten johtaa ja. Sometimes this can happen. But we have to work it out in everyday life. Mutta meidän täytyy tässä yrittää vaan sitten keskustella joka päivässä. It's an awful argument. It's an awful argument. Tämä on hirveä väite. And androcentric. That, you know, all the problems in marriage are caused by women who desire to rule. Hirveä väite siis ajatella, että kaikki onnettomuus avioliitossa johtuu naisista, jotka haluaa hallita. A lot of problems in marriage are caused because men are bossy. Mutta paljon ongelmia tulee siitä oikeasti, että miehet ovat pomoja siellä. You did very, my interpreter did very well. Yeah.